Minä olen Outi-Maria Paloja ja tämä on innovaatiojohtamisen kurssin ensimmäinen varsinainen kurssivideo. Video käsittelee Business Model Canvasia eli pääosin Alexander Osterwalderin suunnittelemaa liiketoimintamallien kehittämisen työkalua. Tämä video perustuu YouTubesta löytyvään videon, jossa Osterwalder itse selittää mallinsa 6 minuutissa. Voit etsiä tuon videon käsiisi, jos haluat. Business Model Canvasissa tai Canvasissa yksinkertaisesti on 9 tällaista rakennusosaa, joita Osterwalder nimittää building blockseiksi. Ja nämä liittyy saumattomasti yhteen, ikään kuin palapeli. Canvasi on siis työkalu, jolla voi kuvailla ja haastaa nykyisiä liiketoimintamalleja, mutta toisaalta myös suunnitella ja keksiä ihan uusia liiketoimintamalleja visuaalisesti. Erilaisia näitä Canvasi-pohjia löytyy netistä, muun muassa strategizer.com osoitteesta. Se tulee tuolla esityksen lopussa vielä kertaalleen. No jos lähdetään täältä oikeasta reunasta, eli ensimmäinen rakennusosainen on nimeltään asiakassegmentti. Siinä vastataan kysymykseen, keitä ovat ne asiakkaat, joita sinun liiketoimintasi palvelee. Tuossa kurssin esittelyvideolla puhuin Annasta, joka kehitteli uutta matkailutuotetta, eli tällaista helsinkiläisessä kodissa tapahtuvaa ruokailua, jossa sitten jutusteltaisiin suomalaisuudesta ja siitä kotiruuasta ja miten se juttu nyt milloinkin menee. No, Annan tapauksessa asiakassegmenttiä voisi kuvata esimerkiksi seuraavasti. Eurooppalaiset, Helsingin seudulla matkallaan ainakin pariksi päiväksi pysähtyvät, uusia kokemuksia hakevat budjettimatkustajat. Huomaa, että joskus asiakassegmenttejä voi olla useampia. Esimerkiksi luottokorttiyhtiön asiakkaita ovat paitsi luottokorttia maksuvälineenä käyttävät kuluttajat, myös ne yritykset, jotka hyväksyvät luottokortin maksuvälineeksi omassa liikkeessään. Jos segmenttejä on 2, pitää myös arvolupauksia olla 2 erilaista. Suomeksi voisi sanoa, että näille molemmille asiakassegmenteille pitää muotoilla ja asettaa omanlaisensa tuote tai palvelu, joka auttaa asiakasta saavuttamaan asiakkaan haluaman hyödyn. Tähän mennessä tämä Canvasi siis opastaa sinua analysoimaan, kuka asiakkaasi on ja mitä heille tarjoat. Seuraavaksi pitääkin kysyä, miten nämä asiakkaat haluavat tulla löydetyiksi. Annan tapauksessa suora markkinointi kasvokkain lentokentällä heti mahdollisesti raskaankin lentomatkan jälkeen ei ollut ehkä paras tapa innostaa asiakkaita Annan ideasta. Mikä olisi siis paras kanava tai tapa saavuttaa asiakkaan mielenkiinto, eli viestiä siitä omasta palvelusta? Kanava voi olla fyysinen matkatoimisto Kivijalassa tai digitaalinen, vaikkapa paikallisista tapahtumista kertova Facebook-yhteisö. Vaikka yksi tuote palvelisi useampia asiakassegmenttejä, jokainen segmentti voi vaatia erilaisen markkinointikanavan. Seuraava rakennuspala onkin sitten asiakassuhteet. Miten rakennat asiakassuhteen, joka on kannattava sinulle, mutta houkutteleva ja ehkä myös sitouttava asiakkaallesi? Miten herätät luottamusta niin, että se ensimmäinen kontakti syntyy,
mutta että myös sen jälkeen asiakas palaa luoksesi. Anna luotti itseensä ja markkinoi itse palveluaan. Ehkä tämä maailman nykyinen epävarmuus sai ihmiset vähän varovaiseksi ja nämä luottivatkin enemmän julkiseen turisti-infoon silloin, kun etsivät elämyksiä ja tekemistä siellä Helsingin matkallaan. Toisaalta sitten taas kiva ilta Annan kotona tai siellä ravintolakoulun tiloissa myöhemmin saa nämä ihmiset ehkä kertomaan kokemuksistaan myös ystävilleen tai jakamaan kokemuksiaan sosiaalisessa mediassa, jolloin he innostavat myös uusia asiakkaita Annan palveluiden pariin. Huomaa, että asiakassuhteilla on iso merkitys liiketoimintamallisi muihin rakennuspalikoihin. Esimerkiksi jos asiakkuus perustuu henkilökohtaisiin suhteisiin, se asiakkaiden määrä ei voi olla kovin suuri. Et voi palvella henkilökohtaisesti 100 000 asiakasta, et ainakaan ilman, että jotain toimintoja on automatisoitu. Toisaalta jos tavoittelet isoja volyymejä, mieti mitkä kanavat voisivat olla parhaat kanavat markkinoida ja jakaa tuotteitasi. Seuraavaksi voisit kysyä, mitä ihmiset tai yritykset, ne asiakkaasi ovat valmiita maksamaan siitä sinun tuotteestasi tai palvelustasi ja miten tämä maksu tapahtuu. Maksaako asiakas kertahankintahinnan vai säännöllisin väliajoin jonkun korvauksen tuotteesi käytöstä? Mieti myös sitä, miten hinta määräytyy. Määräytyykö se kysynnän ja tarjonnan mukaan jatkuvasti uudelleen? Vai onko hinta kiinteä niin, että se kattaa esimerkiksi tuottamisesta ja markkinoinnista syntyvät kustannukset ja tuottaa sinulle pienen siivun katetta? Tai ehkä koukutat asiakkaan ensin pienellä mikromaksulla ja sen jälkeen saat varsinaisen tuottosi esimerkiksi päivityksistä tai joistakin lisäosista. Näinhän usein mobiilipeleissä, että ostat 79 sentillä pelin ja sen jälkeen sitten jotain lisäosia, jotka on vähintäänkin yhtä kalliita. Erilaisia hinnoittelumalleja löytyy monista lähteistä, myös tuosta Osterwalderin Business Model Canvas-kirjasta. Nyt olemme käsitelleet Canvasin oikean puolen, eli tiedät nyt, mitä arvoa tuotat, kenelle ja millä tavalla annat tämän arvon asiakkaiden käyttöön sekä mikä on se mekanismi ja hinta, jonka sinä saat liiketoiminnastasi. Canvasin vasen puoli käsittelee enemmän yrityksen sisäisiä elementtejä, eli siirrytään miettimään, miten asiakkaille lupaamasi arvo tuotetaan. Mitkä ovat ne resurssit, joita välttämättä tarvitset arvon tuottamiseen? Muista, että se arvo konkretisoituu tuotteena tai palveluna, että se ei ole vain tällainen abstrakti käsite. Tarvitsetko sen arvon tuottamiseen raaka-aineita, koulutusta, tehtaita, osaavaa henkilökuntaa, mitä voisit tarvita? Anna ainakin uskoi tarvitsevansa kokkikoulutusta, lähiruokaa raaka-aineeksi ja kotiin uudet kattausvälineet. Annalta kuitenkin puuttui esimerkiksi brändi ja muu henkilöstö. Hän teki kaiken itse, ainakin siellä alussa. Brändi on tärkeä avainresurssi, joka voi erottaa tuotteesi muista vastaavista. Mietipä esimerkiksi vaateteollisuutta tai autoteollisuutta. Porsche ja Toyota molemmat kuljettavat sinut paikasta A paikkaan B, mutta brändi on näillä aivan erilainen ja sitä kautta myös muut Canvasin osaset ovat erilaisia. Brändin kautta ajateltuna onkin aika helppo ymmärtää, että Canvasin perimmäinen idea on tuoda visuaalisesti esille se, että jos muokkaat yhtä palaa, se vaikuttaa kaikkiin muihinkin. Esimerkiksi
Porschen hinnoittelu, asiakassegmentti ja myös arvolupaus ovat aivan erilaisia kuin sillä Toyotalla. Nyt tiedät, mitä resursseja sinulla pitää olla, jotta voit tuottaa lupaamasi arvon asiakkaillesi. Seuraavaksi pitää kysyä, mitä meidän pitää tehdä, jotta tämä arvo syntyy. Missä meidän pitää olla erityisen hyviä? Pitääkö Annan olla erityisen hyvä kokki, jotta hänen palvelunsa voisi toimia? Jotkut yritykset ovat erityisen hyviä esimerkiksi markkinoinnissa, vaikka tuote ei merkittävästi eroa kilpailijoista. Ajatellaanpa vaikka Coca-Colaa, Pepsiä ja joitakin muita kolamerkkejä. Toisten erityisyys nousee sitten taas innovoinnista, siitä miten hyvin ja nopeasti nämä yritykset pystyy kehittämään uusia tuotteita ja sellaisiakin tuotteita, joita asiakkaat eivät välttämättä edes tiedä tarvitsevansa. Koska ihan kaikkia ei pysty eikä kannata tehdä itse, seuraavaksi voisit miettiä, ketkä ovat tärkeimmät liiketoimintakumppanisi. Kuka voisi tehdä jotkut palaset tuotteestasi tai palvelustasi ehkä paremmin kuin sinä itse? Anna päätti ryhtyä yhteistyöhön ravintolakoulun kanssa, koska se ruoanlaitto ei ollut hänen ydinosaamistaan. Annalla ei myöskään ollut yhtä laajaa asiakaspohjaa kuin sillä turisti-infolla, joten aika luonnollinen kumppani markkinointiin löytyi sieltä virallisesta matkailutoimijasta. Näin Anna voi sitten keskittyä siihen, minkä parhaiten osaa ja taitaa, eli emännöimään Suomi-iltoja itsensä kaltaisille matkustajille ja tietenkin kehittämään sitten sitä ideansa eteenpäin. Kun olet pohtinut näitä vasemman puolen muita osasia, osaat melko helposti määritellä myös liiketoimintasi tärkeimmät kustannustekijät. Mistä kustannukset syntyvät? Näin sinulla on tarkka käsitys kustannusrakenteesta, asiakkaistasi ja heille luvatun arvon eri elementeistä. Toisin sanoen tämä Business Model Canvas auttaa sinua hahmottamaan liiketoimintalogiikkaasi. Mitä on se liiketoiminta, jota sinun pitäisi synnyttää ja vaalia ja kehittää, jotta pärjäisit siinä kilpailussa, mihin olet päättänyt ryhtyä? Business Model Canvasia voi käyttää esimerkiksi niin, että jos tulostaa tämän pohjan, tämä pohja löytyy sieltä Moodle-materiaalista myös suomeksi, ja kiinnittää tähän vaikkapa post-it-lappuja. Esimerkiksi ketä ovat ne asiakkaat, henkilöitäkö, mikä on se arvo, jonka näille luot ja niin eteenpäin. Voit tehdä tähän ranskalaisia viivoja tai kiinnittää tähän post-it-lappuja, mitä vaan haluat. Tämä pohja ja myös muita työkaluja ja selityksiä löytyy tuolta strategizer.com osoitteesta. Tämä oli tämän kurssin ensimmäinen varsinainen opetusvideo. Se ensimmäinen oli kurssin esittelyvideo. Seuraavassa videossa sitten kerron sinulle työkaluista, joilla voit keksiä näitä liiketoimintaideoita tai kehittää niitä eteenpäin. Siirrytäänpä seuraavaksi siihen.